Kalepa ja Tommi Siirilä. Ensinnäkin onnittelut ehjästä suorituksesta ja voitosta. Kiitoksia paljon. Kiva olla täällä. Kiva olla täällä. Sait heti faneilta tuosta kunnianosoituksen ja ottelua. Ja, niin minkälainen tunnelma täällä on olla vanhassa kotisalissa? No oli vähän jopa jännitti ennen peliä. Että oli kiva tulla kyllä takaisin. Ja ihan hauska yllätys oli tosiaan faneilla. Että en tosiaan huomannut, että ne vähän liimaili tarroja siinä, että olisi pian jäänyt koko peliajaksi, jos ei pelikaverit olis huomannut. Tuntuko, että sait myöskin tukea heille vähän tuossa Tommi Siirillä kuulu? Kyllä totta kai. Ja tänne on aina mukava tulla ja paljon hienoja muistoja kyllä. Tosi vähän virheinen ehjäsuoritus itseltäsi. Minkälainen on tällä hetkellä Tommi Siirillä keskitorjuja kunto? No ihan koko ajan parempaan päin. Tuossa nyt viime viikolla vähän hidasti, kun nilkka muljahti, että jouduin olla viikon sivussa, mutta ihan hyvältä tuntuu kyllä. Tosiaan tulitte Itävallasta just ja matka jatkuu jo Ouluun ja tässä on kovaa ruuhkaa. Näkyykö se tässä joukkueessa mitenkään, millään tavalla? No ei, totta kai kaikkia se vähän väsyttää ja meillä vähän huono tilanne, että on ollut nyt paljon loukkaantumisia viime aikoina, mutta mieluummin nyt kuin sitten keväällä, kun on oikeasti tärkeitä pelejä. Minkälainen joukkue tänään Tigerit oli? Teillä on kokemusta heistä myöskin tuosta kuun lopusta, marraskuun lopusta. No ei, Tigerit oli aika lailla sellainen, mitä me odotettiin, että ihan hyvin päästiin kyllä kiinni niiden peliin. Ennen kuin pääsit tuonne omies joukkoon, niin minkälainen toi Tampere Sastamala Vammala Akseli on ollut? No ei, kyllä mä siellä olen ihan viihtynyt, että siellä hommat toimii kyllä, että ei ole mitään moittimista mulle. Ei muuta kuin hyvää matkaa Ouluun ja grazie. Kiitoksia ja grazie. Kiitos.